Torineet, Järvinen, tuu tänne. Et sä jumalauta voi makaa tossa kun laamani lehmä. Mä seurustelen. Ja niin säkin, mitä sä teet, jos Niina tulee tänne? Tsekkaa tätä. Miko, takkii vessaan. Järvinen. Sano sille, että mä vaikka venään sitä lintsillä. Lintsillä? Vittu vaikka Korkeasaaressa, mutta kunhan se lähtee menee. Missä Remo? Käski sanoi, että lintsillä. Lintsillä? Lintsillä.